elokuun ensimmäinen päivä, 2022. Ja nyt on viikko tehty työtä täällä kalakauppiaana Metrissä. Ja bonuksia on tullut 2256. Ja tässä on sitten näkee, että on pätevöitynyt matching-bonukseen, qualified, eli on tullut 5 kalaa siihen ykköstasolle. Henkilökohtaisesti otettu 10 ihmistä ja tiimissä on 63. Ja kala, joka oli silloin alussa noin 800, tässä näin sen arvioitu arvo, niin nyt se on sitten jo 15 000. Ja sitten tämä näyttää, että vielä on 21 päivää reilu kerätä Fast Start-bonusta. Eli sitähän saa sen ensimmäisen kuukauden ajan. Ja sitten täältä me nähdään, että nyt me nähdään tästä PancakeSwapista näin, että kun tämä aloitus oli tässä 22. päivä, näin, niin miten sen kolikon arvo on noussut? No se on noussut, se on noussut hyvin. Ja täältä sitten näkee, että tuossa on 10. Tästä me nyt nähdään täältä. Kaikki nämä siirrot näkyy täällä PC-scanissa. Ja sitten kun me katsotaan, että kuinka monta jäsentä on tullut, niin tästä kun painaa tästä MFT:stä, me nähdään, että 384 jäsentä on nyt mukana. Ja täällä me voidaan katsoa sitten, että kun sä avaat tämän tilin, niin sullahan täytyy olla tämä MetaMask auki täällä. Ja nyt kun meillä on tullut niitä palkkioita tuohon nyt 2000, niin täällä nyt meillä nähdään, että ne on suoraan kilahtaneet viime yön aikana tänne, suoraan tänne boostiin. Ja kun täällä on nyt sitä rahaa täällä sun lompakossa, MetaMaskissa, niin sä voit tehdä korotuksen. Ja mä ajattelen tässä nyt tehdä korotuksen. Painetaan upgrade-nappulaa. Noin. Eli haluatko korottaa korkeampaan pakettiin? No haluan korottaa. Eli meillä on tuo kala, niin me korotetaan, tarvitaan 1600, että saadaan se delfiini. Ja nyt korotetaan se delfiini. Ja sitten se pyytää varmistusta täältä näin, että haluatko varmistaa tämän siirron, sopimustoimintaa, menet tästä alas. Se ottaa vähän tätä BNP:tä täällä siihen korotukseen ja sitten painetaan vahvistaa. Ja nyt on korotettu ja nyt mennään takaisin. Nyt ollaan delfiinejä. Eli meillä näkyy nyt täällä, että on alalinjassa, on näissä matriisissa on 17 shrimppiä, 18 crappiä, 17 octopusia ja 11 fissiä. Ja nyt me ollaan itse delfiinejä. Täällä nyt näkyy, että homma on mennyt eteenpäin ja voidaan katsoa, missä tämä siirto. Eli tää on kaikki täysin läpinäkyvää. Ja tälleen tää toimii. Kaikki alkaa siitä, että pyrkii nopeasti itse kalaan ja myy niitä kaloja. Eli aletaan vähän kalakauppiaksi. 5 kalaa kun myyt, niin sitten sulla on aika hyvin pullat uunissa tässä systeemissä. Ja me tehdään yhteistyötä tässä niin kaikkien kanssa, niin pyydät vaan apua sitten sun omalta kutsujalta. Ja sitten pidetään näitä tilaisuuksia, että sä saat nämä hommat menemään. No niin, antaa tulla.